Sean Riks ja Pekka Vahvanen vieraineen. Oikein hyvää iltaa. Minä olen pyytänyt tänään vieraakseni perussuomalaisten kansanedustajan Laura Huhtasaaren. Hänen kanssaan puhumme siitä, millaisen evoluution hän on 36-vuotisen elämänsä aikana käynyt läpi. Entä tuoko ikkunoiden rikkominen jännitystä elämään, onko anarkistina niin paljon kivempaa se elämä? Mulla on Suomen tunnetuin anarkisti Suvi Auvinen vieraana. Moikka vaan, Suvi. Ensimmäisessä rivissä yleisössämme on tänään yhtä lailla paikallisia suvakkeja kuin myös rajat kiinni väkeä. Sen lisäksi me käydään Joensuussa, missä on hyytävämpää kuin täällä, ja siellä seurataan Odinin sotureita. Tämä on suora lähetys Tampereen Työväenteatterin klubilta. Tervetuloa mukaan. Niin, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Älkää antako ulkonäön pettää. Tämän vaarallisen kuoren alla mä oon lopulta vaan mies, joka lauantaisin katsoo tyttönsä kanssa prinsessa piirrettyjä ja pitää varpasillaan hipsuttelusta. Mut mä haluan kutsua, niin, anarkistin, vaarallisen anarkistin tänne mun vieraksi. Ja Suvi, mä haluan nyt testata vähän sulta, että oisko musta anarkistiksi. Voiko anarkisti tehdä näin? Mä en sano sille itseasiassa vettä tuohon matitoon, vaan voiko anarkisti vaan viedä toiset kamaa ja... No, sä voit tehdä noin, jos sä oot urpo missä tahansa ideologiassa. Eli urpot voi tehdä noin? Niin, ei sillä ole mitään niin kuin tekemistä sen kanssa, että mikä sun poliittinen suuntaus on. No, koska mä haluan olla urpo, niin hei, ota tosta takaisin. Joo, mä kannatan sitä, että kukaan ei olisi urpo ketään kohtaan, että siihen tiivistyy mun anarkismi. Okei, musta on ehkä potentiaali urpouteen näköjään, mutta sä oot sanonut mulle, me ollaan puhuttu tästä aikaisemminkin joskus, että mulla olisi potentiaalia enemmän kuin rakkalla Pekallani tuolla anarkismiin. Mitä sä näet näiden mun suklaisten ruskeiden silmien takana? Mä uskon, että kaikilla on potentiaalia anarkismiin. Kaikki, jotka ajattelee, että tasa-arvo on hyvä juttu. Kaikki, joiden mielestä kaiken pitäisi olla tasa-arvosta. Se on se anarkismin perusideologia mulle. Radikaali tasa-arvoliike. Pekka vaikuttaa sen perusteella, mitä on Pekan kanssa jutellut, aika kyyniseltä kaverilta. Pekka ei kauheasti tunnu uskovan siihen, että ihmiskunnalla olisi hirveästi toivoa. Sä sen sijaan oot vaikuttanut siltä, että susta lähtökohtaisesti ihmiskunnalla on vielä toivoa. Ja mä luulen, että se siemen voisi olla ihan hyvä juttu. Älä nyt aliarvioi mua. Mulla on edelleen nämä ruskeat, vaaralliset silmät täällä. Kyllä, kyllä. No, mä mietin anarkismia ja tosiaan, että mitä sillä nyt sitten voi tehdä. En mä tiedä, onko sun mielestä anarkisten elämä vaan kivempaa? Ei. Ei. En mä anarkisti sen takia. Miksi mä sitten ryhtyisin anarkisti? Mä kuitenkin haluan nauttia elämästä. Niin, mäkin haluan nauttia, mutta mulle tärkeämpää on se, että kaikki voisi nauttia, että kaikilla olisi reilumpaa ja kaikilla olisi parempi maailma kuin se vaan, että mä nautin ja että mulla olisi helppoa. Mun elämä olisi varmasti paljon helpompaa, jos mä kannattaisin jotain muuta poliittista ideologiaa esimerkiksi, koska anarkismilla on edelleen hirveän huono maine. Säkin puhuit heti ikkunoiden rikkomisesta, koska en ole yhtään ikkunaa rikkonut. Mutta... Voisit sä rikkoa koskaan ikkunan? Mä oon lapsena rikkonut. mä vaan sanon. Jos sille olisi sellainen syy, että mä kokisin, että se siinä poliittisessa tilanteessa lähettäisi jonkun hyvin vahvan viestin, niin sitten joo. Mutta symbolinen tekohan se aina on. Ja kyse on vaan siitä, että minkä tasoisilla symboleilla pelataan. Suvi, sä tunnet, mutta mä oon aika epävakava ihminen. Joo. Niin mä kysyn nyt epävakavasti. Siis mä inhoon tosi paljon kokouksia. Sä et usko, kuinka paljon mä oon kokoustettu koko viikko, että me tehdään tätä ohjelmaa. Ihan liikaa. Miten anarkisteilla on? Onko teillä paljon kokouksia? Se riippuu ihan, että minkälainen anarkisti sä haluat olla. Mä haluan olla anarkisti, joka ei kokousta paljon, ja mä oletin, että se menee niin. Sä voit olla.
Sä voit hyvin olla sellainen anarkisti, joka ei kokousta paljon. Sä voit olla anarkisti, joka harjoittaa sitä esimerkiksi lähinnä omassa elämässään niin, että sä kohtelet ihmisiä sille, että sä et ole esimerkiksi urpo. Se on ihan hyvä lähtökohta elämään ja anarkismiin. Se riippuu vaan siitä, että minkälaista toimintaa sä haluat tehdä. Jos sä haluat järjestää esimerkiksi lavaklubilla televisio-ohjelmaa anarkismin nimissä, niin se voi olla, että se vaatii vähän kokoustamista. Mutta ei, anarkismi ja kokoustaminen ei mene käsi kädessä, vaikka muun jutuista saattaa joskus saada sellaisen kuvan. No voiko mä luottaa anarkisteihin? Me yritettiin, kun me puhutaan tänään meidän katupartioinnista, kovasti saada tamperelaisia anarkisteja tänne sun kumppaneiksi. Tässä ei ole yhtään eturivissä ainakaan, mistä mä tiedän. Voiko mä luottaa sitten anarkisteihin, jos jotain täytyy sopia? No mä oon täällä. Sä sovit mun kanssa, että mä tuun tänne, että tässä mä oon. Niin, mutta mä oon anarkisti. Miksi sä pitäisit mitään ideologiaa tähän? Ja siis en mä ainakaan haastatellut näitä kaikkia ihmisiä tässä. Siellä voi olla hyvinkin piiloanarkisti. Siellä voi olla myös anarkisteja, jotka ei vielä tiedä olevansa anarkisteja. Watch out. Tuossa on hattupäinen jätkä, joka mahdollisesti, en tiedä jotain vibaa. joo, siinä on hyvä suvatti. Okei, mennään vähän ajasta taaksepäin. Miten sus tuli anarkisti? Ei siksi nyt vaan, siis kai synnytä. No, mä luulen, että se, että minkälaisiin poliittisiin piireihin ihminen päätyy, on tosi sattumanvarasta loppujen lopuksi. Mä luulen, että on niin kuin tiettyjä asioita, jotka edesauttaa sitä kasvatuksesta lähtien, mutta kyllä mä luulen, että loppujen lopuksi se riippuu siitä, että sä satut olemaan tietyssä paikassa tiettyyn aikaan. Okei, mutta missä paikassa, mihin aikaan sä olit, kun tämä ajatus tuli? Anarkismi ei ollut mulle ikinä sellainen päätös, että nyt mä alan anarkistiksi, vaan se on tietenkin niin kuin tosi pitkän kaavan tulos. Lähtien siitä, että mä oon saanut kasvatuksen, jossa mä oon ymmärtänyt, että ihmisessä se on esimerkiksi epätasa-arvoisessa asemassa, riippuen niiden sanotaan niin kuin luokka-asemasta yhteiskunnassa, ihonväristä, syntyperästä, seksuaalisesta suuntauksesta. Mulle on tullut nämä asiat hyvin selväksi jo niin kuin pienenä. Sitten siihen varmasti vaikuttaa se, että on nähnyt näiden asioiden toteutumista. Mä oon ollut 2004 Keniassa vapaaehtoistöissä. Mä näin siellä, että miten epätasa-arvoinen maailma on. Ja se, että sillä minne sä synnyt, niin sillä on oikeasti ihan valtava vaikutus sen tai siihen nähden, että mitä susta voi tulla, minne sä voit päätyä. No mutta millaisessa perheessä vaikka kasvoit? Sä kysyt tätä, koska sä tiedät tämän vastauksen. Mä tiedän vastauksen paljastus, mutta kerro nyt kaikille. Mun vanhemmat on demareita. Sun vanhemmat on demareita? Kyllä, kyllä. Eli sä olet demareiden anarkistilapsi? Kyllä, kyllä. Mitä sun vanhemmat sanoi, kun sä sanoit, että äiti ja isä, mulla on jotain kerrottavaa? Mä luulen, että äiti ja isi sai ehkä tietää jostain lehtijutusta, kun ne näki, että poliisit kantaa mua vallatusta talosta ulos. Että jokaisen siinä vanhemman on ehkä unelma. Mun vanhemmat on aina ollut todella kannustavia ja tukevia mua kohtaan. Mä luulen, että yksi syy siihen, miksi mä oon anarkisti, on se, että mut on kasvatettu ajattelemaan ja uskomaan, että mä olen kykenevä päättämään omista asioista. Eli mä olen älykäs ihminen ja mun pitää pyrkiä hyvyyteen siihen, että kaikilla olisi hyvä olla. No siis varmaan sun niin kuin äiti ja isäkin välillä on sanonut tätä. Siis mä kuulostan, mulla on siis 3-vuotias lapsi, mä kuulostan tästä isältä. Mutta siis tavallaan, eikö kaikki vaan olisi niin paljon helpompaa, jos demari? Nytkin ollaan niin kuin kannatuslukemissa niin kuin plussan puolella vihdoin. Olisi, totta kai. Mutta anarkismissa ei mulle ole kyse siitä, että nimenomaan mikä olisi helpompaa, vaan se, että mikä on parempi kaikille. Ja jos ajatellaan, jos lukee uutisia, niin näkee, että maailman kehitys on aika huolestuttavaa. Me ollaan menossa hirveän kovaa vauhtia yhteiskuntaa, joka jollain tapaa eskaloituu. Aika monilla mittareilla nimenomaan sanotaan monesti päinvastoin, että me ollaan menossa parempaan suuntaan. Mikä nyt on menossa niin paljon huonommin? No siis, jos katsoo esimerkiksi uutisia, ylipäätään mä en tiedä, mitä uutisia sä oot lukenut. Mä oon yrittänyt lukea mahdollisimman vähän uutisia, koska mua ne masentaa. Katsoa ilmastonmuutosta, katsoa näitä ajatuksia, mitä ihmisillä on tullut esimerkiksi pakolaisista, niin se on musta ollut aika huolestuttavaa nähdä, että minkälaisia arvoja esimerkiksi meidän yhteiskunnassa nousee esiin. Ja mulle pointtina on se, että ei se, että no niin, nyt mun elämä on kauhean helppoa, kun mä oon demari, vaan se, että me ollaan niin syvällä suossa, että nyt tarvitaan aika radikaaleja ajatuksia. Meidän täytyy muuttaa meidän ajattelua tosi radikaalilla tavalla, jos me halutaan esimerkiksi pysäyttää ilmastonmuutos, jos me halutaan, että täällä on mutta hyvä kaikilla olla. Miksi valtio ei ole se keino tehdä sitä? Ei valtio tähän mennessä onnistunut. Jos katsotaan esimerkiksi tämänhetkistä tilannetta, niin
Siis mä en sano, että hyvinvointiyhteiskunta esimerkiksi ei olisi saavuttanut mitään tai ei olisi rakentanut mitään. Mutta mun väite on se, että me ei tarvita valtiota ylläpitämään hyviä asioita, koska valtio kuitenkin on pääasiassa olemassa sen takia, että valtaa pitävä luokka tarvii sitä koneistona pitääkseen itsensä vallassa. Ja itse asiassa suurin osa meistä ei tarvitse valtiota mihinkään, se on vaan hirveän hyvin brändätty ja myyty idea meille. Meillä on täällä yksi ihminen, joka ei todellakaan muutu ikinä anarkistiksi, Pekka on tuolla. Pekka, miltä, sä oot suuri valtion puolustaja, miltä tää nyt kuulostaa, meneekö tää niinku ihanalle oikein? Niin, en tiedä, kiinnostaako ketään mun näkemys, mutta kuitenkin siis on suuri valtion ystävä, jos miettii historiaa taaksepäin, niin valtio on saanut hyvin paljon hyvää aikaa, niin mun on vaikea ymmärtää, että miten sellainen ihminen, joka on heikoimman puolella, vastustaisi valtiota, että valtio on vähentänyt huomattavasti väkivaltaa viimeisten vuosisatojen aikana ja vähentänyt myös sellaista raakaa eriarvoisuutta, jos nyt katsotaan niin kuin pitkällä jänteellä. Mutta mun mielestä se, että me ei tarvita valtiota siihen, koska ihmisethän sen on tehnyt, eikä valtio. Ei olemassa mitään valtiota irrallaan ihmisistä. Ja mä haluaisin ajatella, että ne on ihmiset, jotka aikaansaa muutoksia eri suuntiin. Ja kyllä mun mielestä esimerkiksi tällä hetkellä valtiovalta on se, joka ylläpitää näitä nimenomaan eriarvoisia luokkia, yhteiskuntaluokkia. Mutta jos meillä on vaan ihmisiä ja meillä on vaan ihmisten vapaamuotoisia yhteenliittymiä, niin ei se nyt välttämättä hirveän hyvältä näytä esimerkiksi Somaliassa, jossa ei ole käytännössä valtiota ollenkaan. Niin sehän johtaa siis vaan sekasortoon ja väkivaltaan. Ja, mutta Somalia ei ole mikään esimerkki anarkiasta. Toi on vaan huono olkiukko, sori vaan Pekka. Siis onko sulla jotain sellaista hyvää historiallista tai empiiristä esimerkkiä sellaisesta yhteiskunnasta, jossa on kokeiltu onnistuneesti anarkismia? Siis erilaisia anarkistisia yhteiskuntakokeiluja on ollut kautta historian, siis lähtien jostain niin kuin Espanjan sisällissodasta ja sen aikaisesta kokeiluista. Suosittelen lukemaan Peter Gelderlosin Anarchy Works-kirjan, jossa käydään läpi paljon erilaisia kokeiluja ympäri maailmaa. Mutta mun mielestä myöskään historia ei ole valmiiksi kirjoitettu. Se, että me ollaan nyt tietyssä tilanteessa, ei tarkoita sitä, että tämä on nyt se ihmiskunnan evoluution korkein tulos ja se niin kuin juttu, mihin me päädytään. Mä hirveän paljon ainakin haluan toivoa, että tällainen sosiaalidemokraattinen valtio ei ole parasta, mihin ihmiskunta pystyy. Suvi, kun puhutaan parhaasta, mitä ihmiskunta pystyy, niin tulee pakostakin mieleen VR, jolla sä tulit Helsingistä. Ja mä voin uskoa, että mä puolustan tässä VR:ää, mutta joudutaan sä käyttämään valtion palveluita hyväksesi. No siis jos ajatellaan esimerkiksi globaalisti rautatieverkostoa ja vaikka postia, niin mut ne ei toimi. Suomeen. Mitä siis tavallaan, että miten sä niin kun yhteensovitat sen, koska sä joudut kuitenkin käyttämään valtion tuottamia palveluja, jos me useimmat hyödytään kuitenkin tavalla tai toisella? Tällä hetkellä, joo, joudun totta kai. Mä joudun myös hyödyntämään kapitalisteja, vaikka mä oon antikapitalisti. Mä joudun käyttämään, no esimerkiksi nyt mä oon, no, Ylellä, ja vaikka tekin saatte osan rahoituksesta valtiolta, mäkin itse tulin itse asiassa veronmaksajien rahoilla tänne nyt, kuulkaa vallan. Joo, totta kai niin kuin tämänhetkisessä järjestelmässä me joudutaan jokainen tekemään valintoja ja joudutaan toimimaan tietyllä tavalla. Me ehkä ajattelen sitä, että miten mä voisin tehdä mahdollisimman vähän vahinkoa. Ehkä jotain rasistia nyt harmittaa tosi paljon, että hänenkin verorahoillaan on nyt tällainen anarkisti tänne kiiretetty. Voi voi. No, mun Yleisradion veronmaksajien ja VR:nkin puolesta kiitti, Suvi. Kiitos paljon, Sean. Tässä on kaksi samankokoista ja samanhintaista omenaa. Kuvitellaan, että kumpikin omena on arvoltaan 1,76 biljoonaa dollaria. Toinen ökykallis omena jaetaan 62 ihmisen kesken. Ei tietenkään tasan, koska elämä on, mutta kaikki saavat siivun. Biljoonassa on muuten 12 nollaa. Se on siis miljoona miljoonaa. Toinen omena jaetaan 3,6 miljardin ihmisen kesken. Se on puolet kaikista maailman ihmisistä, se köyhempi puolikas. Tätäkään omenaa ei jaeta tasan, mutta jos oikein onnekas on, saattaa siitä saada murusen. Vähintään joka kymmenes maailman ihmisistä ei saa yhtään mitään.
Niin, tervetuloa takaisin tältä vasemmistolaiselta mainostauolta. Minulla on vieraana nyt perussuomalaisten maahanmuuttokriittinen kansanedustaja Laura Huhtasaari. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Oikein hyvää iltaa. Sinä asut nykyään Porissa, mutta olet kotoisin alun perin Kolhon kylästä, Mänttävilppulasta. Miten se mielestäsi näkyy sinussa nyt, että sä oot tosi maalta? Todella monessa asiassa. Mä kasvoin järven rannalla, mä arvostan maaseutua. Mun mielestä maaseutu on todella kaunista ja maaseudullahan usein on tämmöisiä yhteisöllisyys. Ja se on mulle tosi tärkeä asia. Mähän nyt asun semmoisessa puukortteli, missä meillä on semmoinen oma yhteisö ja mehän siellä tehdään ne kaikki yhdessä. Meitä on 16 asuntoa ja se on koko korttelin kokoinen, joten mä oon hakeutunut selkeästi sellaiseen paikkaan, missä on ihmisiä ja yhteisöllisyyttä. Sä olit muuten vieraana mulla siellä kotona. Kiitos, että sain siellä vierailla. Mutta sä et koe, että esimerkiksi maalaisuuden takia susta olisi tullut taantumuksellinen niin kuin musta? No mehän tiedetään, että nämä menee aina sykleissä. Että mähän olen vain kuiedistyksellinen kohta, että se vaihtuu aina tämä konservatiivit ja liberaalit, miten se menee. Enkä mä edes koe, että mä olen taantumuksellinen, että mun mielestä maaseutu on hirveän hyvä paikka kasvaa, mutta ei kaupungissakaan mitään vika ole. Minkälaisen kasvatuksen sä sait? Hyvin semmoinen jalat maassa. Mun äiti oli opettaja ja isä oli vientipäällikkö ja hän myi viilua ja vaneria. Ja hän oli usein viikot pois kotoa USAssa ja Venäjällä ja Saksassa ja Italiassa. Ja sitten hän tuli viikonlopuksi kotiin ja kertoi, toi tuliaisia ja se oli tietysti tärkeää, että sai jotain hyvää karkkia. Ja hän kertoi kaikkia asioita, mitä siellä oli. Ja oli hirveän mukava keskustella sitten niistä asioista. Ja hyvin kristillisen kasvatuksen voisin sanoa, että olen saanut. Me käytiin joulukirkossa isän kirkossa ja kesäjuhlilla äidin kirkossa, että emme me sen useammin kirkossa käynyt, että hyvin semmoinen ekumeeninen. Mutta sun vanhemmat oli tavallaan aika kansainvälisissä ammateissa. Isä oli vientipäällikkö ja sitten äiti oli ymmärtääkseni kieltenopettaja. Joo, eikö ollut näin? Joo. Ja sekin reissasit aika paljon nuorena ja olit vaihto-oppilaana Yhdysvalloissa jo lukioikäisenä. Mitä sä silloin ikävöit Suomessa? Vai oliko sulle Suomi silloin teini-iässä vielä jotenkin niin arvossa kuin se on ehkä nyt? No täytyy sanoa, että aina kun lähtee pois kotoa, niin sittenhän se oma identiteetti vahvistuu. Nimenomaan näkee lähelle, kun menee kauas. Että sen takia juuri olen perussuomalainen, koska olen niin paljon kiertänyt maailmaa. Mä lapsesta asti ollaan vanhempien kanssa matkusteltu todella paljon. Ja mun isän velihän asuu Saksassa ja sisko asuu Sveitsissä. Ja mun vanhemmathan tapas Uppsalassa, kun ne opiskeli siellä yliopistossa. Ja ukkihan oli jo aikoinaan Afrikassa vapaaehtoistyössä. Ja sieltä kävi vieraita sitten meillä. Että on tottunut näkemään maailmaa todella paljon. Mutta siellä Amerikassa, oliko sulla ikävä esimerkiksi suomalaisia miehiä vai kelpasko ne isot mustat jenkkifutarit, joita oli siellä teidän koulujoukkueessa? No, mähän aina elän hetkessä. Ja kun sinne suureen maailmaan pääsin, niin kyllä mä vanhempia ikävöin, mutta kyllä mulle ne miehet ne oli ihan komeita sielläkin. Okei, ymmärrän. Sitten lukion jälkeen olit puolestaan Mikronesiassa hyysäämässä köyhiä lapsia, eli olit siellä vapaaehtoistyössä opettajana. Mitkä oli, siis Mikronesia nyt katsojille kerrottakoon, on ymmärtääkseni kaukana tuolla Tyynellä valtamerellä, ja siellä on ymmärtääkseni aika erilainen kulttuuri kuin Suomessa, niin mitkä oli niitä kulttuurisokkeja tai mitkä siinä kulttuurissa jotenkin tuntuivat oudoimmilta tavoilta nuorelle Laura Huhtasaarelle? Joo, mä olin siellä tosiaan opettamassa tokaa luokkaa ja vuoden olin, niin no se aikakäsitys. Et meillähän oli tämmöinen niinku koulun aika, eli koulu alkoi tiettynä aikana, niin silloin kyllä lapset tuli kouluun, mutta muuten heillä oli se Marshallese time. Ja minutkin kerran kutsuttiin sitten synttäreille ja sanottiin, että ne alkaa 6:00 ja mä menin sitten sinne synttäreille, kun oli paikallisen lapsen synttärit, niin 10:00 ne sitten oikeasti alkoi. Ja ne muut alkoi sinne oikeasti tulee vasta 10:00 ja mä haahuilin siinä jotenkin hassun näköisesti. Sitten he joskus kysyi multa, että mihin sulla on kiire, että palaako jossain. Sitten mä, että miten niin? No kun sä kävelet niin nopeasti. Eli tämmöinen monenlaisiin asioihin törmäsi ja sitten tämä tämmöinen elekieli, että tämähän tarkoitti kyllä. Ja monenlaisia muita. Ja sitten erityisesti jäi mieleen, ja mä oon tätä asiaa miettinyt, kun
eräs oppilaani äiti tuli käymään koululla ja hakemaan lasta. Sitten mä kehuin tietenkin hänen vauvaa. Mm. On aivan ihana sellainen parikuukautinen siinä. Jos vauvat sitäkään. On aivan ihania. Niin on. Niin on. Ja niin hän sitten kysyi, että otatko sen syliin? Mä sanoin, että totta kai. No, mä otin tämän vauvan sitten syliin ja hän sitten sanoi, että it's yours. Että se on sinun. Ja mä olin niin kuin ensin... Olisit saanut hyvän vauvan. Siis, no sitä mä oon miettinyt, että miksi mä en tarttunut tilaisuuteen. Mä vähän hämmennyin ja sanoin, että eihän mä voi tätä ottaa. Ja hän jopa hieman loukkaantui, että kun ei kelpaa, kun se oli amerikkalainen koulu ja sieltä oli kyllä viety lapsia adoptoitu Amerikkaan. Ja meillä oli eräskin opettaja, Mr. Anio, niin hän oli tullut takaisin sinne kouluun sitten opettajaksi tälle saarelle. Että ei se niin harvinaista kuitenkaan ollut. Mutta jos puhutaan niinku maahanmuutosta, niin uskotko sä, että nimenomaan tämä kulttuuriero on se suurin ongelma, että toisilla on vaan jotenkin liian erilainen tapa hahmottaa ja jäsentää maailmaa ja elämää, ja sen takia esimerkiksi suomalaiseen yhteiskuntaan on vaikea sopeutua. Vai koetko sä, että on myös se ongelma, että jotenkin jotkut kulttuurit olisi huonompia tai alempiarvoisia? No, ihmiset ei ole koskaan alempiarvoisia, ja mulle ei monietnisyys, se ei ole ongelma. Mm. Mutta monikulttuurisuus on silloin ongelma, kun kaksi kulttuuria, jotka on todella erilaisia, jakaa saman tilan, niin silloin siinä tulee sitä vastakkainasettelua, että ja kun kysymys on esimerkiksi naisen asemasta, niin jos emme jaa sitä samaa käsitystä naisen asemasta, niin siinä tulee yhteen törmäyksiä. Ja ne kulttuurit, jotka ei pidä naisen asemaa arvossa, niin onko ne huonompia kulttuureita sun mielestä? No niiltä osin. Siis niiltä osin, missä voidaan selkeästi kokea, että siinä niin kuin ihmisyyttä vastaan loukataan. Ja joissakin maissa voisi kysyä, mitkä lasten oikeudet. Ja jos naisen asema on heikko, niin kyllä se niiltä osin on silloin väärässä ja se on huonompi kulttuuri. Mutta kun miettii tätä sun omaa elämänhistoriaa taaksepäin, niin tässä tavallaan herää kysymys, että miksei susta sitten lopulta tullut suvakkia, kun sä kävit niitä lapsia hyysäämässä siellä Mikronesiassa ja näin poispäin. Että missä vaiheessa sä jotenkin niin kuin huomasit sen, että sä oot niin kuin maahanmuuttokriittinen? No siksi just, kun mä oon niin paljon kiertänyt maailmaa ja nähnyt niin paljon, että miten siis maahanmuuttopolitiikka on hoidettu Kanadassa. Mulla on paljon kanalaisia ystäviä. Ei siellä ole yhtään maahanmuuttokriittistä puoluetta, kun ei ole tarvetta. Mä oon maahanmuuttokriittinen sen takia, että mä haluan, että myös Suomessa ja Euroopassa ylipäätään maahanmuuton vaikutukset on positiiviset tai neutraalit. Niin silloin me emme tarvitse näitä maahanmuuttokriittisiä puolueita. Ja se on myös paras tapa hallita vastakkainasettelua ja vähentää rasismia. Moni ajattelee, että sä oot aika kylmä ja kova muija. Mä tiedän, onko yleisö samaa mieltä. Ei hirveästi. Ehkä jotkut vähän. Näiden ne vaan hihittää. Mutta ootko sä kylmä ja kova muija, kun edes hukkuvat syyrialaislapset ei käännä niin kuin näkemyksiä maahanmuutosta? No ne just kääntää. Siellähän ne kuolee nälkään tällä hetkellä Syyriassa. Että itse asiassa kukaan meistä ei halua olla se, joka sanoo ei. Ja mun mielestä vaatii todella paljon rakkautta pistää rajat. Ja jos on semmoinen jeesnainen tai jeesmies, niin se aiheuttaa kaaoksen. Ja jos on rajat auki eikä ole rajoja, ja se kaos on sitten kylmää kyytiä kaikille. Kylmää kyytiä kaikille. Yleisössä tulee ainakin hurrausta tältä tietyltä laidalta. Kaikkien piti muuten taputtaa. Keskustasta. Meillä on ilmeisesti jälleen taas sillä tavalla, että tämä ensimmäinen puheenvuoro tulee tuosta suunnasta, mistä äsken esitin itse puheenvuoron, tämä musta mies, jolla on upea afro. Hänellä on jotain kysyttävää Laura Huhtasaarelta. Kiitos, ja tämä on upea afro. Ja sitten jos ehdittäisi mennä oikeaan yleisöön myös sun kysymyksen jälkeen. Siis Laura, mun on vaan niinku pakko kysyä, siis kun sä oot ihan hirveän mukava. Kiitos. Niin säkin. Kiitos. Mä mietin vaan sitä, että kuinka paljon on, sä aika usein päädyt otsikoihin, on sitä, että sä oikeasti ajattelet, mitä sä sanot, vai että kun sanoo porilaisille äänistäjille tiettyjä asioita, niin no, tulee valituksi kansanedustajaksi. Perinteinen ajattelet sä oikeasti noin kysymys. Joo. No jos mä odotan esimerkiksi mun maailmankatsomus,
niin kyllä mä ihan oikeasti uskon Jumalaa ja ajattelen näin, mutta sitä mä ihmettelen, että minkä takia niistä nostetaan kohuja, siis sellaisista asioista, että kun kohuhan tarkoittaa sitä, että sä et saa ajatella noin, kauhistelkaa, kauhistelkaa, toi ihminen on tota mieltä, ei se ole mitään oikeaa keskustelua. Mä koen, että keskustelussa niin oli se maailman katsomus, kenellä hyvänsä, mikä hyvänsä, niin vastakunnioitus ja kunnioitus. Kiitoksia kysyjälle ja vastaajalle. Olisiko meillä yleisössä muita kysymyksiä? Sieltä, ole hyvä. Laura, sellaista haluaisin kysyä, että kun sä sanoit, että positiivisia tai neutraaleita seuraamuksia, niin mitä ihmettä se tarkoittaa? Kenelle positiivisia, kenelle neutraaleita? No se tarkoittaa sitä, että jos me katsotaan, että onko integraatio onnistunut, niin se mitataan usein työllisyystilastoilla ja sitten rikollisuustilastoilla. Ja sitten se, että kuinka, onko ne kustannukset, mitä sinne viivan alle jää. Että jos maahanmuuton kustannukset on hirveän korkeat, niin se tarkoittaa, että silloin me ei ole saatu työllistettyä tarpeeksi. Ja esimerkiksi Kanadassa, niin siellähän on. Se maahanmuutto on positiivista tai neutraalia, mutta taas Euroopassa ei ole missään Euroopan maassa onnistuttu siinä integraatiossa toivotulla tavalla. Et se näkyy niissä rikollisuustilastoissa ja työttömyystilastoissa. Vielä on ilmeisesti yksi yleisökysymys nyt täällä puolella. Lähteeköhän mikki kiertämään nyt sopivasti? Ole hyvä. Vähän tuohon kustannuskysymykseen tartun, että ovatko ihmiset siis, että pitäisikö ihmiset luokitella, että kuinka kustannustehokkaita he ovat? No toi humanitaarinen maahanmuutto, niin sehän ei ole lähtökohtana siinä, että ne olisivat hyöty, vaan se on hyvän tekeväisyyttä. Ja sen takia meidän pitää tosi tarkkaan katsoa, että kuinka paljon meillä on oikeasti varaa tehdä hyvän tekeväisyyttä. Ja meillä on tällä hetkellä pakolaiskiintiö 750-1050 ja siihen meillä on ne rahat varattu. Mutta jos meille tulee kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia, niin se tarkoittaa sitten sitä, että joko me leikataan täällä olevilta tai otetaan lisää velkaa tai tehdään molempia, koska rahaa on sen verran kuin rahaa on. Kiitoksia oikein paljon kaikille kysyjille ja kiitos paljon Laura Huhtasaari. Kiitos. Ja seuraavaksi menemme Joensuun kylmille kaduille. Sinne meidät johdattaa toimittajamme Jyrki Richt, joka seurasi Joensuussa Odinin sotureiden marssia. Mä oon sen väkivallan uhan takia, niin kun, sen takia hyvin huolissani. Morjesta. Mä riitin hyvin tuolta Yleisradiosta ja tultiin katsoa teidän mielenosoitusta. Mitä teillä on niin tapahtumassa tässä? No, kyllähän tässä on rautu Ylelle, ei anneta haastatteluja, sori vaan. Joo, mutta voisitte siihen vaan kertoa, mitä tässä tapahtuu. Kyllä te näette, että mitä ei mitään, me nähdään. No, hapo joutuu. Me seuraillaan tässä niitä. Seuraillaan. No niin, joo. Järkeä nimenomaan. Ei, eikä hyssytellä. Olen erittäin huolestunut. Mietin. Minulla on täällä paljon maahanmuuttajia, tuttavia, yrittäjiä, perheitä, pieniä lapsia perheessä. Ja he liikkuvat, he käyvät kaupassa, heidän työaikansa on iltakymmenen jälkeen loppuva. Se ei vaadi paljon, että pieni vahinko johtaa suurempaan. Me elettiin aika hyvää aikaa niin kuin tässä, kun on tehty kumminkin 5 vuotta rasismin vastaista työtä. Ei ollut tuollaista niin kuin avointa järjestäytynyttä rasismia. Ja nyt sitä sitten on.
tiedän, että monia pelottaa. Sekä kantasuomalaisia että maahanmuuttajia. Tietenkin maahanmuuttajia enemmän, että jos tästä kehkeytyy taas samanlainen tilanne, niin se tarkoittaa tosi paljon vaarallisia aikoja ihan kaikille itse asiassa. Ne kymmenpäiset skiniporukat silloin on 20 vuotta sitten, tai mitä siitä on, niin on silloin tuottanut pelkoa. Ja tunnen siis niiltä ajoilta yksi maahanmuuttaja vaan kertoo, siis ihan niin kuin yliopistolla töissä oleva ihminen, että hän ei silloin pystynyt liikkuun kaupungilla ollenkaan. Ei uskaltanut. Me ei haluta 90-lukua takaisin. Muistan tosiaan ne 90-luvun liikehdinnät, jotka ei jättänyt hyvää muistoa, että tässäkin luottaisi mieluummin viranomaisiin kuin omatoimisiin vartioijiin. يعني الحقيقة من أسمع هاي الأخبار أشعر بالحزن حقيقة يعني أنا جاي مجرد باحث عن السلام فهاي الأخبار يعني تحزن حقيقة نحن ناس مثقفين الحمد لله وأكثرنا عندنا شهادات وناس واعية وتفتهم وهربنا من العراق ومن الحروب ومن المشاكل إحنا بعيدين عن هذه المشاكل وما نريد أي مشكلة بالعكس إحنا صحيح نخاف من عندهم نريد نشوف نفسنا نشوف مستقبلنا نكمل حياتنا كشباب من خلال الحروب اللي شفناها من خلال فاحنا اكيد لا احنا ما نتواجه وياهم بالعكس Se on ihan hyvä, että semmoisiakin on. Kuitenkin nämä täkkö, vaikka minkä näköisiä nämä maahanmuuttotypäkkin. Ihan hyvä toiminta on kyllä. En mä tiedä, muista aika pelottava. Päs sille. Miltä susta tuntuu se ajatus, että täällä partioita on ne katupartioja haluaa pitää niinku turvallisuutta yllä? No mutta eikö se nyt ole hyvä asia? Tuntuuko susta, että Joensuussa on turvatonta? No ei minusta henkilökohtaisesti kyllä siltä tunnu. Joistakin kavereista kyllä on tuntunut, että on turvatonta. Tai ei minusta itsestäni tunnu sille. Onko se turvattomuus tullut nimenomaan maahanmuuttajien taholta? Kyllä, kyllä. Hyvin tänne sopii, että vaikka vähän viillekin, mutta... Meillähän on rikoslaissa kiihottaminen kansanryhmää kohtaan. Niin, no. Jos tämä partio nyt sattus tekemään tai ilmaisemaan tai jotenkin, siis vaikka mitään väkivallan tai ilkivallan tekoa ei tulisi, mutta niin kuin sanomaan jotenkin, että mustat pois, niin se itse asiassa on silloin, no, tuomioistuin arvioi, että kuinka vakava se on, mutta että ihmisten syrjiminen avoimesti ei ole sallittua itse asiassa. Tiedän, että joensuulaisilla ei ole niitä ajatuksia yleisesti. Mutta tällainen kasvaa, jos sillä annetaan tukea, henkistä tukea, erityisesti viranomaistaholta.
En usko, että 90-lukuun voidaan palata, koska suomalaiset eivät ole niitä samoja. Ja suomalaiset ymmärtävät, että omenasäkissä löytyy mätä omenia, mutta kaikki eivät ole samoja. Niin, Laura ja Suvi, mitäs ajatuksia toi nyt herätti? Niin, mä itse katsoin Iltalehdestä näistä Odunin sotureista, ja he siinä ilmoitti, että he eivät ole rasistinen liike, eikä kansallissosialistinen liike, eikä rikollisjengi, eikä ryhmä. Että tämä perustaja, hänellä on se kansallissosialistinen ideologia, mutta tämän katupartion idea, jossa tämän he on itse ilmoittaneet, ja vielä yhtään rikosta ei ole tapahtunut. Mäkin sanoin ihmisille, että mä oon tosi hyvä herään aamulla, mutta se ei tee sit todellista. Voiko aina uskoa siihen, mitä sanotaan? No, mä oon sitä mieltä, että teot puhuu. Ja sitten kun hän kyllä avoimesti sanoo, että tämä perustaja on, että hänellä on tämmöinen kansallissosialistinen aate, niin hän on sitä avoimesti. Ja kyllä meillä Suomessa ideologiasta riippumatta saa kulkea tuolla vapaasti ja käyttää myös tätä yleistä kiinniotto-oikeutta. Et eihän me voida mennä sellaiseen orwellilaiseen systeemiin, jos meillä on mielipide rikollisia, ajatus rikollisia, ja sen perusteella sitten rajoitetaan heidän perusoikeuksia. Että itse en hyväksy kansallissosialistista liikettä enkä rasismia, mutta en minä sovinistejakaan voi kieltää kulkemassa tuolla vapaana, vaikka en jaa heidän ajatusmaailmaansa. Itse Suvi, mä tiedän, että sä et suostunut Lauran kanssa lähetystä suurimpaan ihmisen rakkauden osoitukseen, eli selfieen. Mä en suostunut yhteiskuvaan, joo. Niin varmaan sulla on vähän eri näkemystä. Joo, mä en halua olla osana ilmiötä, jossa rasismia normalisoidaan millään tapaa. Ja sä, Laura, sitä teet jatkuvasti. Ja mä pidän kyllä sua vastuullisena sitten, kun nämä katupartiot tulee jonkun vielä pahoinpitelemään tai tappamaan. Ja siis nyt jos ajatellaan, että hei, että tällä Odinin sotureitten perustajalla, niin hän on kansallissosialisti. Joo, niin on. Odinin sotureitten perustaja on sanonut, että suvakit pitäisi hirttää. Ja esimerkiksi näitä Joensuun partioijilla oli Maikkari muistaakseni tehnyt selvitystä, että kaikilla näillä henkilöillä, jotka sen edustajana esiintyi, niin heillä oli rikostuomioita. Esimerkiksi osa oli pahoinpidellyt maahanmuuttajataustaisia ihmisiä. Ja sä oot itse ollut esimerkiksi rasistien 6.12. itsenäinen Suomi-tapahtumassa avaamassa sitä tilaisuutta, jossa siellä heilaillaan ja huudetaan Heil Hitleriä, niin toi sun käsien peseminen tästä ei kyllä nyt niinku vakuuta pätkän vertaa. Ja mä en todellakaan halua nähdä. Partioita, jossa on kansallissosialisteja esimerkiksi perustajana tai siellä partioimassa mukana kaduilla. Esimerkiksi viime viikolla täällä Tampereella oli näiden Odinin sotureitten katupartio, jossa oli yksi uusnatsi, joka on sen jälkeen systemaattisesti Twitterissä häiriköinyt mua, lähetellyt mulle raiskausuhkauksia ja kertonut, kuinka mut pitäisi heittää Suomesta veke. Niin en koe kyllä turvallisuuden lisääntyvän tällaisella toiminnalla. Joo. Annetaanko puheenvuoroa välillä Lauralle? Joo. Mä olisin suostunut sun kanssa yhteiskuvaan kyllä, että mä en niin kuin katso ihmisiä niin kuin ideologian enkä ennakkoluulujen perusteella, että mä kyllä olisin suostunut. Te ihmettelen kyllä, että ei kauhean suvaitsevalta vaikuta, että ei voi suostua yhteiskuvaan. Sitten tämä itsenäisyyspäivä tapahtuma, niin en mä tiennyt, ketä sinne tulee. Minä en tiennyt, että siellä heilataan. Ja siellä oli myös minun hyvä ystäväni Maryam Hussein puhumassa, joka on muslimi. Eikä hänkään tiennyt, että siellä heilataan. Ja itse en mitään sellaista tekstiä käyttänyt, enkä heilaa itse. Ja jos on laiton uhkaus, että sinua kohtaan on uhattu raiskata, niin sehän on rikos. Ja siitä pitää tehdä silloin ilmoitus, että semmoistaan ei pidä hyväksyä. Ja mun täytyy sanoa, että kun sä sanoit, että mä olen syyllinen, niin mä tietyllä tavalla päättäjänä nyt koen, että Suomessa turvallisuus, turvattomuus on lisääntynyt, niin joo, mä olen päättäjänä siihen syyllinen. En sen takia, että tämä partiot on seuraus siitä, mutta se syy on se, että meillä on vapaa liikkuvuus, rajat auki, meillä on naisten seksuaalinen ahdistelu lisääntynyt, raiskaukset lisääntynyt. Minä en uskalla lapseni enää antaa kulkea vapaasti niin kuin ennen. Minun otetaan yhteyttä
naiset ei uskalla kulkea niin kuin ennen. Eli sen takia turvattomuus on lisääntynyt ja turvallisuus on valtion ydintehtäviä. Ja me päättäjät ollaan tässä nyt epäonnistuttu, että meille on tullut tänne kymmeniä tuhansia ihmisiä. Me ollaan sitten jälkeenpäin katsottu, ketähän ne on. Ja sitten kaikista, vaikka ei turvapaikkaan olisi oikeutta, niin me emme kaikista kuitenkaan pääse eroon, koska vastaanottava maa ei ota heitä vastaan. Ne jäävät tänne. Tämä menee ainoa nyt kerta, juuri niin kuin pitääkin, eli minä ja Saan tulemme tarpeettomaksi tässä. Tähän. Ole hyvä. Ainoa kerta mun elämässä, kun muhun on käyty käsiksi kadulla, on tapahtunut viime vuonna 2015 Suomessa, ja se tapahtui rajat kiinni mielenosoituksessa näiden rajat kiinni mielenosoittajien toimesta. Ja se, että mä saan jatkuvasti, mä saan siis niin kuin kymmeniä satoja tappoja raiskausuhkauksia. Nämä kantasuomalaiset miehet lähettelee mulle sekä pornokuvastoa että itsestään kuvia haulikoiden kanssa. Niin jos tässä niin kuin joku turvallisuusongelma on, niin se ei ole kyllä maahanmuuttajien aiheuttama. Jos mä kysyn tähän väliin Lauralta, että sanotaanko näin, että Suvi teki jo oman mielipiteensä selväksi siitä, että hänen turvallisuuttaan nämä miehet, katupartioijat, eivät lisää. Mutta miten sä koet, että lisääkö ne turvallisuutta? Joo, no mä haluaisin vielä tähän niin kuin sanoa, että meillä on kyllä nyt selkeitä tilastoja ja yliedustuksellisuus näkyy niin kuin nimenomaan turvapaikanhakijoiden rikoksissa. Että jos me katsotaan tilastoja, mutta tämä sun henkilökohtainen, että sun uhkaillaan, niin se on todella kamalaa. Ja mä toivon, että ne, jotka tekee näitä laittomia... Sä normalisoit sitä. En. Sä normalisoit sitä koko ajan tässä puolustamalla. Sä puolustat tätä rasismia, sä puolustat sitä, että tällaisia rasistisia tilaisuuksia järjestetään. Et tiennyt joo, että siellä heilataan, mutta kyllähän sä tiesit, sä et ole tyhmä ihminen, kyllä sä tiesit, että ketkä sitä järjestää. On ihan ilmiselvää, että siellä tullaan käyttämään esimerkiksi Junes Lokka on puhumassa samassa tilaisuudessa sun kanssa, ja sä et saa olettaa, että siellä saattaa olla jotain heilailua. Niin, no tämä itsenäisyyspuolueen henkilö, joka Porista, niin pyysi minua osallistumaan siihen tilaisuuteen, ja hän, itsenäisyyspuolue ei ole edes maahanmuuttokriittinen puolue, ja mä hänen vieraana menin sinne puhumaan. Ja mä menen vaikka anarkistien tilaisuuteen puhumaan, vaikka siellä näytettäisiin mitä. Mä oon avoin ihminen, ja ihan mielelläni osallistun ja keskustelen, ja varmasti tekin varmaan... Joo, ja varmasti... No siis... Mä oon sitä mieltä, että vuorovaikutus on hirveän hyvä asia. Esimerkiksi mä oon tosi ylpeä sitä Meriamin Husseinista, että hän tuli siihen tilaisuuteen ja kertoi sen oman näkökulmansa. Ja vuorovaikutus on sitä, että keskustellaan ja ei sillä tavalla, että jos yhdessä asiassa on eri mieltä, mutta me tuskin sun kanssa nyt ollaan tästä natsismista eri mieltä. Minäkään en sitä kannata. Mutta sulla oli vielä, mikä se sun kysymys? Niin mä olisin kysynyt siis nimenomaan, joo. Meillä oli ymmärtääkseni aiheena katupartiot, ei joo. Mitään sitä vastaan, että te otatte tässä yhteen. Mutta mutta koetko sä, että kun tällaiset kaverit, joita tässä nähtiin marssimassa, kun ne on sun takana, niin onko sulla turvallisempi olo silloin? No niin kuin mä sanoin, niin se riippuu aina partiosta, että millainen on. Mutta jos mä katson, nämä partiothan ei ole uusi juttu. Et esimerkiksi tämmöiset pihtiputaan yöpyövelit on saanut todella paljon rikollisuutta vähennettyä. Venepartioilla on siirtolapuutarha. Nämä ei ole niin kuin uusi asia. Mutta se, että näitä rupeaa nyt tulemaan paljon lisää, niin se kertoo mun mielestä siitä turvattomuuden lisääntymisestä, rikollisuuden lisääntymisestä. Ja sehän on partiosta kiinni, onko se... Lisääkö se turvallisuutta vai ei? Ja vielä tällä hetkellä, jos ei ole rikosta tapahtunut, niin miten, en mä ymmärrä, miten se lisäisi turvattomuutta. Miten sun omassa elämässä tämä turvattomuuden lisääntyminen on näkynyt? No se on näkynyt sillä tavalla, että muodetaan ihan hirveästi koko ajan yhteyttä, että lapset lopettelee harrastuksia, kun ei uskalla kulkea. Kuulen, ihmiset niin kun miettii soittaa herkemmin kaverille, että pääsitkö sä kotiin, ja jos sä meet junaan, niin väistätkö sit vähän, jos siellä on ihmisiä. Mutta oma lapsi ihmisiä. Uskaltaa kulkea. Ei, siis mähän en oman, meillähän kävi kanssa sellainen ikävä läheltä piti tilanne, niin... Millainen tilanne? No, siinä tietysti oli mun oman lapseni kaveri mukana, ja mä en halua siitä sen takia puhua, kun mä en tiedä, haluaako tämä perhe, että tästä asiasta keskustellaan, mutta kuitenkin sen jälkeen tästä on kyllä ilmoitus tehty. Kun sitten, miettii joo. Laura katupartiota, ymmärrätkö, miksi mun näköinen jätkä ei välttämättä ihan tunne olonsa turvalliseksi, kun mustissa pilottitakeissa kulkevat tyypit kulkee takana? No niin kuin mä sanoin, niin mä en niin kuin hyväksy minkäännäköistä rasismia, ja haluan sanoa kyllä viestinä sen, että tämmöinen monietnisyys ei saa olla minkään partion, niin kuin, mutta joo. No mutta tässä puhutaan niin kuin paljon partioista, mutta meillä on niin kuin ihmisiä, jotka osallistuu tällaiseen katupartiointiin. Jani,
Salomaa siinä. Miltä tämä nyt kaikki kuulostaa susta? Sä partioit, miksi? Tuodaan sulle mikki. Joo, kiitos. Eli me ollaan syksystä alkaen jo pyöriskelty tuolla Salomaan rynnummella niin kuin lenkkeilyn merkeissä lähinnä. Ja mua ihmetyttää toi asenne, että Suvi tässä maalaa jo semmoista, että katupartiot on jo vaan menossa hakkaamaan jonkun, tappamaan jonkun. Tervetuloa katsomaan meidän porukkaa, kun me lenkkeillään siellä pitkin pöpelikköä ja naureskellaan. Ja rempseempää porukkaa saa oikeasti hakea. Tuu oikeasti katsoa, millaisia tappajia me ollaan. Sillä ei ole mitään väliä, että minkälaisia tyyppejä te ottaa, kuinka hyvä meininki teillä on. Jos teidän niin kuin pääasiallinen tarkoitus on suojella jotain hyvin tietynlaista suomalaisuutta, jos ajatellaan niin kuin tätä neljän hengen jengiä tässä, niin siis joo, varmasti Lauran turvallisuutta se voikin, tai Laura voi kokea, että se lisää hänen turvallisuuttaan. Mutta mä olen näiden Odinin sotureitten uhkailema suvakkihuora. Jäbä on väärän joo. värinen, sä näytät joltain ihme hipsteriltä. Hei, taas väärin, eli ihan oikeasti. Me ollaan sen takia näkyvästi liikkeellä yhdessä siellä, että me vältetään konfliktit kumpaankin suuntaan, niin kantaväestöön kuin vastaanottokeskusta vastaankin. Eli mutta taas miten väärin. Miten te yritätte sitten, jos te ette halua syyllistyä rikokseen, niin mitä te teette, jos te näette jonkun epäkohdan? Esimerkiksi Tampereella mulle tuli nuoret tummaihoiset tyypit tämän viime katupartion jälkeen kommentoimaan, että heille oli tullut Odinin soturit kyselemään, että millä asialla täällä liikutaan, ja että heille oli tullut tosi ahdistunut ja turvaton olo siitä. Etnistä profilointia, not cool dude. No, me ei harrasteta sellaista, niin kuin mä sanoin, että tervetuloa katsomaan, miten me toimitaan siellä. Mä halusin tähän vielä liittää sen, että sä puhut hirveästi tasa-arvosta. Mm. Ja suvaitsevaisuudesta. Tunnut arvostavaa sitä aivan äärettömästi. Miksi mäkin on erilainen mielipide näistä asioista, ei olekaan tasa-arvoisia, vaan meitä voidaan syrjiä, haukkuu, syljeksiä päälle, lähettää tappouhkauksia ja se on teidän porukan mielestä ihan ok, koska meillä on erilainen mielipide. Meitä voi haukkuu roskasakiksi, paskasakiksi, oho mä kilhoilin televisiossa anteeksi, mutta missä se tasa-arvoisuus on siinä? Tasa-arvo ei koskaan tarkoittanut sitä, että sellaista aatetta tai sellaisia ihmisiä, jotka pyrkii sortamaan toisia, pitäisi hyväksyä. Suvaitsevaisuus ei koskaan tarkoittanut sitä. Me emme pyri sortamaan yhtään ketään. No, jokainen... Vastaat kysymykseeni, kiitos. Joo, siis natsismia, rasismia ei pidä suvaita suvaitsevaisuuden nimissä ikinä. Me emme harrasta rasismia, emmekä natsismia vastaan. Sä voit toistaa mantraa ihan niin paljon kuin haluat. Minua on erilainen mielipide rajoista. Miksi minua saa syrjiä ja haukkua? Koska mielipidettä, joka pyrkii nimenomaan syrjimään ja sortamaan toisia, ei pidä suvaita. Ei pyri. Tämä ei mene mihinkään, te varmaan näette sen. Politiikka on puuttuminen, ei ole syrjimistä. Tämä ei mene mihinkään, jotenka tähän on varmaan hyvä lopettaa tämä keskustelu. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Kiitos. Niin jos milloinkaan mainostauko tulee Yleisradion kanavalla vähän väärään aikaan, niin kas tässä. Nyt on aika etsiä Suomi-tekoja. Millä keinolla teet Suomesta parhaan mahdollisen paikan elää ja asua? Kerro konkreettinen ideasi, joka voidaan myös toteuttaa. Ole hyvä. Yle välittää rakentavimmat ja innostavimmat ideat ja seuraa, mitä niille tapahtuu. Astian kuivauskaappi on. Nyt jo 80% äideistä valitsee äitiyspakkauksen. Me yhdessä teemme Suomesta paremman. Yle.fi/suomitekoja. No, Pekkaseni, milläs milläs teolla sä veisit Suomen nousuun? Niin no, mun mielestä Suomessa on muun muassa se asia huonosti, että täällä niin kuin ihmiset näpölöi liikaa kännykkää. Että meillä on mun mielestä liikaa jo teknologiaa. Että siis, jos jollain lailla pitäisi niin kuin siirtyä sanoista tekoihin, niin... Oh. Niin mä tekisin sut kutakuinkin noin. Se meni hyvää vettä hukkaa. Ja sun kännykkä. Niin. Itse sun kanssa. Siis, no, tällä hengellä perjantai rakentamassa Suomea, hei. Laura ja Suvi, millä te nyt pistätte Suomen kuntoon? Nyt mitäs tarjolla? Joo, toi oli todella live niin. Tää livempää ei tuu. Joo, mä huomasin. No ensinnäkin... Suomi paremmaksi, siis niin. Joo, no nyt jos tää maahanmuuttohan mulle on tullut selväksi, että mä
pyrin siitä kustannuksia alas ja rajat kiinni. Mutta sitten tämä toinen on se, että me tarvitaan oma raha. Sixten Korkmankin on sanonut, että euroon meneminen oli virhe ja meidän valuuttahan me ei jousta meidän taloudellisen tilanteen mukaan, joten me tarvitaan oma raha ja sillä tavalla me päästään paremmin tähän talouteen käsiksi. Ja vienti nousee. Markka takas, mitäs Suvi? Meidän pitää siirtyä siitä ajatuksesta, että me tehdään jotain hyvän tekeväisyyttä, siihen ajatukseen, että me ollaan solidaarisia toisiamme kohtaan. Meidän pitää siirtyä ajatukseen, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia ja kaikki ihmiset on yhtä arvokkaita. Me ei voida rajoittaa ihmisiä sen mukaan, missä ne on vaikka syntynyt seksuaalisen suuntauksen, ihonvärin, etnisen taustan takia. Rajat auki, tervetuloa kaikki. Voisitteko vielä kätellä keskenänne? Olisiko se liikaa pyydetty? Näin kiitän keskustelun päätteeksi. Kiitos oikein paljon. Suvi ja Laura, kiitos tosi paljon. Kiitos teille. Kiitos. Niin rakkaat ihmiset, tässä oli tämänkertainen perjantai. Ensi viikolla me lähdemme metsästämään riistaa. Kun olemme jahdin saaneet suoritettua loppuun, syömme lihat hyvällä ruokahalulla ja pyyhimme suun. Niin, ja ehkä me käydään ihan yhtä kiivasta väittelyä siitä, että onko lihan syöminen se, mitä sä mussutat koko ajan, se, mikä tuhoaa tämän planeetan. Kiitoksia oikein paljon kaikille ihmisille, jotka jaksoitte katsoa tähän asti. Hei, Sulivei. Moro. Kiitos. Terveisiä Ellenille. Terveisiä. USA:ssa republikaanit on irronnut todellisuudesta jo paljon ennen kuin Trump tuli mukaan kuvaan. Siellä kilpaillaan lähinnä siitä, että kuka presidentiksi tullessaan ehtii ensimmäisenä pommittamaan jotakin paikkaa maailmassa, jossa vähäkään uhataan Amerikkaa. Kukaan näistä ehdokkaista, joka toivoo tulevansa valituksi, ei voi osoittaa minkäänlaista heikkoutta. Venäjä rakentelee omaa todellisuutta, missä haikaillaan imperiumin ja Neuvostoliiton perään, ja Venäjästä ei silloin tarvitse edes pitää, kunhan sitä pelätään. Eli sama resepti kuin amerikkalaisilla: vahvuutta, kovuutta ja sotilaallista voimaa. Ja sitten Kiina. Perinteisesti Kiinan johto epäilee, että kaikki muut maat vehkeilee sen kustannuksella. Nyt eletään jonkinlaista suurvalta-uhon aikaa. On aika harvinaista, että kaikki johtavat suurvallat kokevat itse olevansa heikkoja ja muut käyttävät niitä hyväkseen. Jotakin varmasti tämänkin vuoden aikana tapahtui uhon. Sapelinkalistelu, sijaissota, hyperhyökkäykset ja muut koiruudet. Saatanan röökisam. Viikko sitten palkittiin viime vuoden parhaat TV-ohjelmat kultaisella Venla-patsaalla. Yksi suurimmista voittajista oli parhaana draamana palkittu TV2 sarja Koukussa, joka voitti kaikkiaan 5 Venlaa, muun muassa parhaasta ohjauksesta ja parhaan nais- ja miesnäyttelijän palkinnot. Tämä huippusarja on kokonaisuudessaan katsottavissa nyt Yle Areenassa. Ykkösen perjantai-iltaa jatketaan nyt keskimmäisellä jaksolla kolmiosaisesta brittisarjasta Aaron ja Julie. Tämäkin sarja.